Miten tänään lähtee kulkemaan. Lauri peräsi hyvän ottelun, mutta ei Laurin tasoltaan mitään. Saattaa takaisin Kullamäelle. Kullamäe pelaamaan Kirveksen kanssa palloskriiniä. Hyvä näyttäytyminen Jantuselta tuohon rullaukseen. Kamua palaa omaansa. Vaikea heitto. Hörps! Hyvä viimeistä. Poikkikentän syöttö on hyvä. Drell vastaa Jantunen. Drell, erittäin urheilullinen kolmas paikan pelaaja. Paattaa korille ja viimeistely eli Mikael Jantunen. Lupauksena ja ei ole ehkä ihan lunastanut niitä. On palkittu Italia Cupin MVP:nä ynnä muuta, mutta ei ole vielä päästy ehkä sille tasolle, mitä edellä. Hyvä viimeistely häneltä Suomenkin taululle. Drell eteenpäin Kullamäe. Kirves palloskriini. Kirves slippaa sen. On Kamoa pahasti myöhässä ja lopputulla myöhässä tilanteessa, niin vaikea on näitä puolustaa sen jälkeen. On ja kyllä Viro varmasti tietää, miten Suomi puolustaa näitä. Lauri Markkanen huomaa päätytupla. Leikkaamaan korille ja sitten Nakamoa myöhässä ja siitä helpot 2 pinnaa. Sitten pitää kommunikoida paremmin, saada sitä itseluottamusta päälle, että on taitava jätkä. Taitava on ja tosiaan äärimmäisen urheilullinen naulaa. Geliga, peluri. Toinenkin vapari. Kehityskohde edelleen se aikainen syöttäminen. Yrittää syöttää vähän myöhässä. Virolaispelaajat käsineen välissä. Sitten Markkanen nyt käyttää henkilökohtaista taitavuuttaan ja naulaa hypärin. Ei siinä. Markkanen hyvä liikkeen jatko saliin kuitenkin aivan iholla tässä heitossa. Hyökkäys levypallo kuitenkin Konontsukille. Konontsuk hypäri ilmaan, hypäri pohjaan. Tähän vinoon levypallo Oliver Kamoa. Saliin vapaana. Nyt pitäisi mennä ja rinnähän se menee. Peli tasa. Tällaisissa asioissa niin selkeästi valmiudessa olla. On kumminkin niitä tulee erilaisia. 2 aivan vapaat, 3 toinen sit sisään. Ja ennen kaikkea kun puolustus saadaan tuollaisen rotaation, niin Seppälä saa vielä pallon saliin ja juoksutaan toisella puolella saliin. Slippii Markkaselle! Hieno kommunikaatio ja Sasut hieno syöttö Laurille ja pallo alaspäin. Drell korille! Siinä sitten Drellin. Laitaan Konontsukille. Konontsuk takaisin Kullamäelle. Kullamäe korille. Ylläpitää hyvin kuljetustaan. Tiputtaa pallon tyylikkäästi korin alle. Ja helpot 2 pistettä jälleen kerran. Alle 5 minuuttia. Et ei missään nimessä sellainen lukema, mihin Suomi voi olla tyytyväinen. Sali yllättyy kun on näin vapaana, mutta käyttää tilaisuuden hyväksi. Pääsi tällä kertaa viivalle ja hienosti Suomi tossakin malttoi ja monisti sitä etuun. Ja vähän rytmiä Viron pelirakentelusta. Kullamäen lopulta päätyraja haastoon. Siellä on Madsen vastassa. Hyvä löytö. Raiste. 3 ilman ja säkki. Hyvä flare screen, jolla vapautuu Kullamäe. Kullamäe 3 ohi. Salin hyppää vähän ajoissa Riismaa. Popsii Marjatte viimeistelee. Suomi joutuu reagoimaan aikalisällä. Uutta screeniä Madsen. Alexander Madsen haastaa Madsen. Ulos Kantonen. 3 ilmaan. 3 pohjaan. Henri Kantonen välillä. Sen energia sitten väkisinkin hiipuu ottelun edetessä, mutta kyllä Suomen pitää omaa energiansa nostaa, kun 3 ilman. Menetetään vaan, koko ajan tehdään oikeat valintoja ja pakko nostaa Virolle hattua. Tojala on saanut varmaan venyttää tätä pallon hallintaa, kun Markkanen lähellä menetystä ja menettääkin. Viro juoksee Drell loppuun asti. Viro! Tai halutaan nopea hyökkäys, koetaan vetää Laurin kanssa handoffia ja Laurin kanssa ajaa korille. Tällä kertaa se ei onnistunut. Mutta hyökkää levypallosta Markkanen viimein. Vapautuu, saa pallon Markkanen. Vielä yrittää Madsenilta screeniä saada, mutta hyvin Markkasta seurattiin. Viro oli tähän peliin valmiina. Madsen slippaa. Hyvä koppi Madsenilta. Ja pystyy vielä viimeistelemään. Vielä mahdollisuus komentaa ero 5 pisteeseen. Markkanen. Toinen. Säkki. Ja Riisma. Riisma haastaa päätyyn sinne. Ei saisi Suomi hävitä ja saa vaan vapaan 3 pisteen paikan. 3 ilmaan, 3 pohjaan. Nyt taas 1 pompuun päätyy ja sinne sen jälkeen kun mennään auttaa, niin ollaan kyllä myöhässä ja hienosti Viro pelaa. Valtonen hieno läpiaskelus ja loistava viimeistä. Nyt tiedään Riismille. Näitä syöttöjä nimenomaan Laurilta toivotaan, kun Valtonen pahtaa Drellia vastaan. Roikkuu! Ja viimeistä syöttö on loistava. Valtonen ei levypallo. Hienosti saakee Jacob Gradison, jonka ohi. Puolustaa aika montaa pelipaikkaa ja näin, mutta kyllä haluan kans tuonne hyökkäyspäin nähdä niitä onnistumisia. Viimeistelee Viro taas 4 pisteen johtoon saliin, aivan vapaana saliin. Kyllä vain! Heittänyt. Ei muuten Ilari Seppälä ole näkynyt aivan avausminuuttien. Kysymys kuuluu Jurkata sisään. Drell hypäri ilmaan, kättä vastaan! Henri iskee takaravalle, halusi laittaa niitä pinnoikaista tauluun. 3 ilmaan Raiste. 3 pohjaan Raiste. Päätyraa noin helposti, koska sitten se apu tulee olemaan myöhässä ja joudutaan rotaatioon ja Viro hienosti kyllä monistaa sitä etua. Kunnossa, niin toivottavasti ei tosiaan vakavemmasta kyse ole, kun Kullamäe haastaa korille ja pystyy viimeistelemään Virolle. Kullamäe slippaa tämän tyhjällä screen, Kamoa pysyy hyvin mukana. Taas vastaan
Kamoa taas oikea käden huukkiin. Pehmeä hieno suoritus. Jaksettiin niinku hakea sitä, mistä löydetään se etu ja taas silti hieno henkilökohtainen suoritus. Kamoa haluaa antaa takaisin ja antaakin. Olla myös. Suomi nyt siis käytännössä 9 pelaa rotaatiolla painaa, kun Seppälä ei ole sekä Topias Palmi eivät ole parhailla vielä olleet, kun Raiste Me nähtiin saada hyvä heittopaikka, niin ollaan valmiin hyökkäyslöypalloon. Tällä kertaa Viroja ja nyt tää johto 10 pisteeseen. Suurard. Palmi, Madsen screenaa, Madsen rullaa, Madsen vielä pyörähtää oikealle kädelle ja viimeistelee pehmeästi. Tyhjälaidan screen tarjoaa Markkanen, Palmi. Markkanen ympäri ilmaan, ympäri pohjaan ja Palmi painii postissa. Go. Kiire tulee, kolmonen vaikeasta asennosta, terve! Markkanen vielä ulos. Elias Valtonen, kolmonen. No. Säkki! Siinäkin nähtiin Viron kommunikaatiokatkossa Sasu aivan vapaa ja Aleksilta hieno duuni mennä taas hyökkäyspalloon ja palkinnot. Murphylle Markkanen antaa palaa. Ja naulaa! Hieno apu Henri Kantoselta saliin pystyy. Murphy itse loppuun asti, mutta hyvä häirintä Drelliltä Kullamäen katsoo optioita taas kerran pallon. Lipataan Kullamäen ympäri ilmaan, ympäri pohjaan. Hieno yksilö. Ei missään nimessä saa päästää nyt kuumaksi tässä toisen puoliajalla, vaan voi tulla muuten pitkä ilta. Näin haastaa Kamoa. Näin onnistuu Oliver. Tava heittoihin. Kullamäen vastaan Grandison. Pallo kulmaan. Kolmonen ilmaan ja pohjaan. Ja paljon kyllä pitää antaa. Saka 4. Madsenille pallo Madsen. Korille asti tämä kori hyväksytään. Suomi tulee 3 pistettä. On ja eka puolella kans pelasi todella hyvät minuutit. Antoi hyviä syöttöjä, hyviä valintoja ja sama tässä näin. Palmi antaa palloa ja naulaa. Madsen slippaa Palmi. Epäröi vähän heittoa, haastaa vasemmalla kädellään peittiin! Ja viimeistelee jälleen! Säkkiin. Lauri Markkanen viivalle. Markkanen naulaa ensimmäisen. Tavallaan ihan fiksu, että siitä on tällainen vakuutus, että heitto menee ohi, nyt tietää, että sä toisen. Nähtiin Markkanen nykähdys vaan Kullamäen postiin. Palmi vähän pienen Raistea vastaan. Hyvä apu Madsenilta, mutta Palmi, Lauri Markkanen, Sasu Salin, Alexander Madsen jatkuvat kentällään. Markkanen Grandisonille Saliin vapautuu hienoskrini Madsenilta. Madsen slippaa, Madsen donkkaa. Upea! Salin iskaskrini taas Madsenille Saliin. Hienosti peidaa kulmaan. Heittoharrautus ei kuitenkaan ollut tilaa vielä, mutta nyt tuo. Ja sinne menee. Jäi Kullamäen high postiin. Taas Konatsuk aivan vapaana Markkanen ja screeni ja Konatsuk tasoittaa peli 7 Kullamäen ensin. Pakko myös kehua tätä Viroa. Koripalloprojektia yleisesti ja Jukka Koijalaisen peräisenä näihin kesiin, vaikka ei ole ikään kuin Arto Turnausta, niin projekti oli nimenomaan toisella puolella Drell pääsi sinne vapaalle puolelle. Just näin ja nyt toivotaan, että Suomi... Salinilla pallo. Valtosta screenataan ensin pois. Pallo Laurille korin alle. Lauri on pidempi kuin Raieste roikkuu ja viimeistelee. Viikkoa ei tänään parketilla nähty muuten. Suomi peluttanut 11 pelaajaa. Kyllä paljon vaikeuksia ja menetyksiä siitä, että en tiedä, Viro varmaan ei ollut valmiina siihen. Kamoa! On jätkien kanssa, jotka pelaa ne kengät silleen puoliksi auki. Mä oon ihmetellyt aina, miten se on mahdollista, mutta... Kun Alex Murphy pakotettiin kaveri heittää yli ja hoidettiin levypalloja. Kullamäen riistää pallo Kantoselta. Kullamäen loppuun asti! Ai näitä. Joitaan Grandison. Grandison pyörähtää, löytää Kantosen. Kanttori korille ja Sasun niinku taidot ja kaikki olisi riittänyt ja välissä se menee näin niinku tässä business-maailmassa ja toisaalta Sasu on päässyt pelaamaan mahtavissa edelleen mun mielestä pystyisi, että tuollainen hieno olisi kolme Champions Leagueista muuta upeat kautta ja en mä usko, että hieno peli kun Markkanen, terve! Grandison takas katsotaan pystyykö Viro rankaseen vai ei. Drell aivan vapaana, Markkasen häirintää ei riitä. Tämä johto ainakin 2 korin mittaiseksi. Ensimmäinen säkkiin. Andreasen kanssa diili ensi kaudeksi. Naulaa toi riistää irtopallo Kantonen, Markkanen ilmojen teille! Euralaiselle Elias! Se päätyy Viro. Drell ekstra syöttö, Riismaa vapaana, naulaa! Lauri lähti tuolta tyhjästä kulmasta leikkaa kohti koriin ja ei nappari sisään, niin on 2 pinnan peli. Kirjas, näin. Katsotaan, nyt nähdään Sasu downscreeni Laurille ja ei syntynyt mitään, Viro puolustui hyvin. Ei syntyi, pass! Lauri viivalle sinetöimään matsiin, mutta niin palattaakseni Lauriin, että se... 5 ja kohta todennäköisesti 6 Viro on siis aika lisänsä käyttänyt. Vaaditaan jo suoranaista ihmettä, mutta...